Anni Rapinojan Äiti maan arkisto on herättänyt tosi paljon ihmetystä ja kysymyksiä. Kuten esimerkiksi, että miten voikukan hattaran saa ehjänä laatikkoon? Anni kerää voikukan silloin, kun se on kukkinut ja se keltainen terälehtien nippu on juuri putoamaisillaan pois. Vartta jätetään semmoinen puolisen metriä ja sen jälkeen voikukka ripustetaan nurinpäin kuivumaan. Varsissa riittää juuri sopivasti voimaa, että se hattara sieltä aukeaa. Sen jälkeen Anni irrottaa varren ja hattaran toisistaan. Päälle suihkautetaan aavistushiuslakkaa ja pallo asetetaan varovaisesti tonne paikalleen. Hengitä varovasti.